naa taitta mumelas kovita kuteje almoa kulttuura takker maailmikova täällä maailmikova tästä spetjalasta hui tselkäsihtän servota tiili. No mun äläken teos parkahtai tai parkkui tän tihti on mun mielestä liittyy Suomessa toimimat. Mutta te jäte maittai luntalas vuokki mun ja na autonpukti hetsan juurutai ja touhtui. Mutta te tässä lassi nähtäällä Suomea te tässä pohdii maittai farruita kärre kätneas vuota toutu luohpas. No te täällä mun inshat tai hiljattu sinua, että mun parkanta niin mun liihkon tässä, mutta orroa, että outa merkki tehtä tai servata kaasjalta, ei tehtä la pankku parka, tällä tai aina äsi mai mun saatan parka. No kun mun odds on tän politiikkara västätys, että mä niin taitella tehdä, että no, että mun mielestä se jäkkärä tuossa tuottamaan ja lohkea tässä. Ja tien lahka ei hirmastuhta muualle, että västäys. Mutta tota koulutti muus alle vannelan potta autol kun mun tasa huomasin että mun tasa reageeren. Kun tos oli kertte poti storatikki lahtus tähti västätus te imannan nuun kuhkis käikin jo tästä storatikki leijä määrätä mennä äsi oma kuske muu älli mihui kaarasi ja muu kulttuuri ja muu ustipiitä. No mun mielestä mangimus äikki äntälihle tsäihtän, että Suomalla mannan olmosriifti on säämmelä tsäi koutui äntälihke maangoskuului. Ja mii säämmelä tsäi mille, että jolla kuhtaat jättä pakko assimileerima vuollin. Ja täällä nyuktsuman olojäppäivä storatikki Störratikilla jienastan sähtälohka prinsippas kulttuurilas olmos kottima pielis. Ajatellaan hui heitohtillimaa se millä shatta.